Hyvää päivää. Matias Tärman täällä, Saarijärvi. Mini Cooper VRC. Aikamoinen käkätin, hyppää ja lenniskelee vähän sinne sun tänne, mutta kyllä se pysyy tiellä suurimmaksi osaa. Tällä olisi tarkoitus nyt 3 päivää vedellä Neste-rallia. Ihan hyvät fiilikset on alla ainakin nyt toistaiseksi ja hyvin käyttäytyy. Ja meillä on tänään 1 testipäivä, puolet ajettu ja huomenna vielä jatketaan. Ja ei tässä mitään. Keli on ollut suotuisat, lämpimän puoleiset tosi, mutta ei se haittaa. Parempi niin kuin, että vettä tulee. Tää on tällainen 4-pyörävetoinen. Tässä on 1600 kuution turboahdettu moottori. Renkaat on tehty kumista ja ajovalot löytyy. Ei tässä mitään sen kummempia. Pakosarja on vähän viritelty ja ahdettu kone. Tällä kun pistää nastan lautaan, niin kyllä pääsee. Sitten on vähän kuskista kiinni tietysti vaikka kuinka kovaa, mutta katsotaan nyt noin viimeiset Neste-rallit saavutukset on ollut 15 ja 14 sijaan, että jos nyt niille nurkille päästään, niin se on ihan jees, ja jos yli, niin loistavaa, sanotaan näin. Kiitoksia, ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Matias Tärman, Saarijärvi. Ja täällä me vedetään testiä ensimmäistä päivää Mini VRC:llä. Sanoisinko näin, että hyvältä tuntuu. Ja tosiaan puolet vedetty sitä testistä, jatketaan just päivää, tehdään pikku säätöjä, nautitaan. Eihän tässä muuta voi sanoa kuin, että taas on niin sanottua munaa. Ja ei mitään, auto on toiminut hyvin, huolto toimii hyvin. Ja hyvillä mieli huomenna testi vielä ja sitten lähdetään nuotittaa maanantai-ilta. Tiistai-päivä, keskiviikko, väli puolipäivää vedetään testiä, torstaina shakedownia ja torstai-iltana kisaa. Ei meillä ole tässä mitään muuta kuin helkatinmoista hauskanpitoa ja nauttimista kyseistä lajista. Very good, but let me say at the moment now, because so that I would get a good night's sleep, we have to do something with the intercom still today for tomorrow, so that we have it tomorrow, that we will be sure for tomorrow that it works. Not so that we test it tomorrow at the tests if it works. We should do it already today.
vasen helppo yli, tarkasti 7. Nyt oikealla täysin 5 maseri miinus, tarkasti. Nyt oikealla täysviimaseri miinus 20 maalia. No niin, minä kiitän. Kiitos. Saatana. Huimasti lähtee tommonen tie menemään.